eduskunta tarvii sellaisia päättäjiä, joilla on kanttia sanoa, että miten asiat pitää hoitaa. Aina ei tarvitse kosiskella kaikkea kansaa, riittää, että on oikeassa ja vie Suomen taloutta oikeaan suuntaan. Me tarvitaan yrittäjyysihmisiä, niitä, jotka ymmärtää, että yrittäminen ja työllistäminen ja työllisyys sitä kautta pitää meidän hyvinvointiyhteiskuntaa pystyssä. Sen takia Jukka kannattaa myös tulevissa vaaleissa äänestää.